Miltä se sirkusesitys oikein näyttää? No ainakin siinä voisi olla 3 eri osaa. Joo, mä tiedän, että yksi on ainakin se, että tullaan jotenkin hienosti sinne lavalle. Joo, sisääntuloon. Ja sitten se toinen on se, että tehdään ne sirkustemput, mitä ollaan harjoiteltu. Se on se kakkososa. Ja niin kolmas on se, että sitten poistutaan lavalta. Kolmas osa. Joo, jotenkin hienosti poistutaan. Kyllä. Mm. Sisääntulo, temput ja hieno poistuminen. Joo, harjoitellaanpas niitä. Me näytetään nyt muutama esimerkki. Haluatko sille näyttää vaikka semmoisen hienon sisääntulon? No mä näytän. Tadaa! Joo, tommonen hieno sammakko sisääntulo. Ja mikä olisi sitten semmonen joku temppu sitten siihen, vaikka esimerkkitemppu, mikä olisi semmonen niinku, vai 1, 2 tai 3 temppua voi olla? No, yksi temppu voisi olla tämmönen. Joo, tommonen hieno peppupyörintä. Kyllä. Joo. Sitten voisi olla tämmönen. Joo. Nämä onkin semmoisia, mitä sä oot harjoitellut selvästi. Olisiko joku uusi temppu vielä? Ai, mitä mä en oo treenannut niin, ikinä. Niin. Okei, tää on katoamistemppu. Okei. Missä se Silja on? Mä en edes näillä laseilla nyt näe, että missä Silja on. Olipa tosi hieno temppu, Silja. Eli siinä on 3 temppua nyt. Kyllä. Joo. Mutta miltä se näyttäisi sitten, kun ne laitetaan yhteen ne kaikki? Voi näyttää. Joo. Eli sammakko tulee. Peppu-temppu. Ja mikä se oli toinen temppu? Tällainen hieno jalan nostotemppu. Joo, rapulosta. Simsala! Pimsala! Ja häviämistemppu. Siinä menee sohvan alle. Hyvä. Ja sitten kun esitys alkaa päättymään, niin millä tavalla sä lähdet sieltä pois, Silja? Pitäis vähän auttaa tää toisin, että Silja muuten pääset tuolta. Silja on niin hävinnyt. Poistuminen on tämä. Ja kuperkeikalla pois. Joo, hyvä. Eli siinä oli Siljan esityksen rakenne. Se oli sellainen esimerkki. Ja Silja varmasti nyt sitten harjoittelee. Kunnes muistaa tasan tarkkaan, että miten ne temput menee ja missä järjestyksessä. Sillä tavalla, että sitten esitystilanteessa ei tule semmoista, että mikä se olikaan se temppu, että mä unohdin. Ei. Niin, mutta eihän se haittaa vaikka vähän unohtaa. Mäkin unohtelen joskus ja Silja varmasti. Niin. Olisitko sä halunnut näyttää jonkun tempun, mitä sä voisit tehdä siinä esityksessä temppukohdassa? Joo. Ja Siljahan teki tommosia vähän niin kuin akrobaattisia temppuja. Niin mun temppu voisi olla vaikka jollain pallolla. Eli mun temppu voisi olla vaikka se, että me ollaan harjoiteltu erilaisia heittoja. Ja se voisi olla vaikka tämmönen kainalolauta heitto. Niin tää voisi olla yksi mun temppu. Ja mitähän muita temppuja? Joku semmonen tasapainoilutemppu. Vaikka tämmönen. Sitten vielä se uusi temppu. Eli mun tässä keksii nyt joku temppu. Se uusi temppu on, se on tämmönen. Taikatemppu. Joo, se oli häviävä Silja oli äsken, nyt oli häviävä pallo. Kukaan ei varmaan huomannut, että mihin se meni. Ei. Eihän. Joo. Ja sitten minä keksisin tuohon sitten jonkun sisäänkäynnin, sisääntulon ja sitten ulosmenon sitten vielä. Sitten se olisi aika lailla se rakenne siinä. Yes. Hyvä. Eli alapas nyt hommiin, ala harjoittelemaan.